Morjesta. Tultiin Tassun kanssa tänne Ranualle maalinnun pyyntiin ja Tassu on vähän reilu vuodenikäinen, sekarotuinen pohjapystykorva ja Karjalan karhukoira risteytys ja linnut tuntuis kiinnostava. Koitetaan Tassulle löytää lintuja haukuttavaksi ja sitten käydään myöskin teeren kuvilla, jos siellä teeriä lentäisi, niin. Saataisiin sitäkin kautta Tassulle tilanteita. Minun kanavalla OK Fishing and Hunting on tästä videosta täyspitkä video. Mene sinne katsoa, jos kiinnostaa kanalinnun pyynti. Siellä on paljon muutakin videoa, kalastusta ja erähommaa muutenkin, pilikkimistä, lohensoutua ynnä muuta. Ja pisti varmaan silmään, että onpa viimeisen päälle siisti lippis Hakhusin Flexfitti lätsä. Ja siellä minun pitkällä videolla ja se videon kommenttikentässä tai selostuskentässä on ohjeet, miten voit saada tämmöisen lätsän -25 pinnaa baits.fi verkkokaupasta. Ei muuta kuin mehän katsoo videoja, pistää lippiksiä tilaukseen. Morjens!